tämä seikka, niin kuin tässä on tiettyjä tietysti samankaltaisuuksia, mutta näissä heillä on omat näkemyksensä ja tietonsa, mihin he pohjaa tämän lausuman, mutta mä en lähde niihin ottaa kantaa. Joo, tutkinta on tällä hetkellä aktiivisessa vaiheessa. Me tutkitaan edelleen törkeää tuhotyötä sekä törkeää tietoliikenteen häirintää. Aluksen miehistöä on kuultu ja kuulusteltu ja tällä hetkellä meillä epäilyn asemassa on kuultu 9 miehistön jäsentä ja heillä on tähän liittyen matkustuskiellot voimassa tutkinnan turvaamiseksi. No, tässä vaiheessa jokainen on kertonut oman näkemyksensä. Pääosahan henkilöistä on kuultu todistajina ja he on kertonut näkemyksen tapahtumien kulusta. Ja tietysti sitten ne, joita on kuultu epäiltynä, niin on kertonut oman näkemyksensä siitä, mitä on tapahtunut. Ja tietysti heidän näkemyksensä voi olla hieman erilainen, mitä poliisilla tällä hetkellä. No, tämänhetkisen viranomaisten näkemyksen mukaan niin olisi ollut aika välitön vaara, että muitakin meidän vedenalaiseen kriittisen infraan liittyviä kaapeleita tai putkia olisi voinut vaurioitua. Eli tältäkin osin niin oli aika välttämätöntä, että siihen tilanteeseen viranomaiset puuttu. Siinä on aika lähelläkin muita sähkösiirtokaapeleita sekä datakaapeleita. Joo, tämä menee just näin, että ne, joita me ollaan kuultu epäilyn asemassa, niin se liittyy heidän vastuisiin tai työtehtäviin aluksella. Ja tietysti niin kun alus on merenkulussa, niin kapteenihan vastaa kaikesta. Ja sitten tietysti huomioiden ne muut henkilöt, joiden roolia on selvitetty näissä kuulusteluissa. Ja sitten jos ei ole tarvetta, niin asema muuttuu todistajaksi. Pääosa henkilöistä on kuultu todisteena.